ei määritelty. Näin on hyvä. No, mä luulen, että sappilehdilläkin pääsen pitkille noin tässä. Voinko katsoa tuolta näitä uudempia numeroita, mitä löytyy matkaa, oliko näissä? Joo, uudempia on täällä. Joo. Ei alkaa. Ei haittaa, ei haittaa. Mut nehän saa netistä ikuvoikin. Sit viikonlopulle kun mä ajattelen, niin sieltä on Onko homia? Ei. Siis se on jopa se, kun mä tiedän näistä, mutta tänne viikonlopu sitten. Onko homia?